Moi ja terveisiä Kuopiosta ja Joensuusta, jossa olimme pitämässä kokoomuksen eduskuntaryhmän kesäkokousta. Nyt onkin jo perjantai-ilta ja palasin siis Joensuusta. Pitää sanoa, että tosi kannustava ja positiivista oli se palaute, mitä sekä Kuopion torilla että Joensuun torilla saimme siellä olevilta ihmisiltä. Mutta viikon asioihin. Suomen sosiaalidemokraattinen puolue vaatii Palestiinan valtion tunnustamista. Suomen pitäisi tunnustaa Palestiina. Mä ymmärrän, että vasemmistopuolueiden eli demareiden, vihreiden ja vasemmistoliiton kesken on kova kisa siitä, mikä puolue Suomessa on se kaikkein vasemmistolaisin ja mikä puolue esittää ne tunnukset, jotka vasemmistolla eri maissa ovat tällä hetkellä vahvasti esillä. Mutta mä en sitä ymmärrä, että miksi demareiden mielestä Palestiina pitäisi tunnustaa juuri nyt, kun vielä käydään Gaasassa sotaa, jonka Hamas aloitti lokakuun 7. päivä, ja jossa jo tähän mennessä 10 000 viattomat siviilit ovat saaneet surmansa. Ilkeämielisesti voisi sanoa, että pitäisikö demareiden mielestä antaa Hamasille palkkio siitä, että he tekivät onnistuneen terrori-iskun Israeliin lokakuussa, murhasivat yli 1 000 ihmistä, pääasiassa siviilejä, raiskasivat valtavan määrän naisia, jonkun verran ilmeisesti miehiäkin, kidnappasivat satoja panttivankeja ja, kuten sanoin, aloittivat julman sodan, jossa 10 000 ovat jo menettäneet henkensä ja vielä isommat määrät siviilejä kärsineet. Että pitäisikö nyt sitten juuri tässä tilanteessa Hamas palkita sillä, että yksi niiden keskeinen tavoite, eli Palestiinan valtion tunnustaminen, menisi Suomessakin läpi. Minun mielestäni Palestiinan valtion tunnustaminen on ajankohtaista silloin, kun se edistää rauhanprosessia ja mieluummin palkkiona ei tällaisesta onnistuneesta julmasta terrori-iskusta, jolla aloitettiin sota, vaan palkkiona kehityksestä kohti rauhaa. No sitten aivan toinen asia. Kotimaassa on viime aikoina, ihan viime päivinä keskusteltu paljon hallituksen rasismin vastaisesta kampanjasta. Suomessa valitettavasti on rasismia, on syrjintää ja on ihan oikein, että hallitus toimii tämän rasismin torjumiseksi ja kitkemiseksi. Mutta suhtautuminen tähän kampanjaan on ollut kummallista. Kampanjan tarkoituksenahan on se, että työpaikoilla, urheiluseuroissa, jossa on valtavasti maahanmuuttajataustaisia nuoria, muissa nuorten ja aikuisten järjestöissä, käytännössä, arjen elämässä pyrittäisiin toimimaan rasismia vastaan. Kansalaisjärjestöjen joukossa on tietysti myös puolueet, ja totta kai toivotaan, että nekin osallistuvat kampanjaan ja omalta osaltaan edistävät rasismin torjuntaa. Puolueet ei ole välttämättä kansalaisjärjestöinä kovin valtavia todellisuudessa, mutta niillä on huomattavaa mielipidevaltaa. Jos katsotaan, miten puolueet on suhtautuneet. No, perussuomalaiset tunnetusti ovat suhtautuneet ristiriitaisesti. Yhtäältä olivat hallituksessa hyväksymässä sitä tiedonantoa, jonka seurausta ja yksijohdannainen tämä kampanja on. Mutta toisaalta ovat antaneet ymmärtää, että puolueena eivät ryhtyisi tähän kampanjaan. No entäs oppositiopuolueet, demarit, vihreät, vasemmistoliitto? Ei tunnu niillekään kelpaavan kampanjointi rasismia vastaan. Siinä on varmaan tämmöinen väärin sammutettu tilanne. Ja kepu ei tainnut lehtitietojen mukaan olla vielä perillä koko asiasta. Toivottavasti he osallistuvat. Tämä kampanja ja sen tiimoilla käyty keskustelu on taas kerran virittänyt keskustelun siitä, mikä on rasismia. Tuntuu siltä, että joidenkin mielestä lähes kaikki, mitä Orpon hallitus tekee, on rasismia. Tässä suhteessa eräänlaisen pohjanoterauksen onnistui tekemään Helsingin yliopiston tutkija, jonka nimi on Tuuli Kurki,
ja jonka Helsingin Sanomat 27.8. eli mitäs tässä on muutama päivä sitten, esittelee rasismia pohtineeksi tutkijaksi. Tämä Tuuli Kurki nimittäin sanoo seuraavaa, kun hän luettelee, mitä Orpon hallituksessa on tehty rasistisia päätöksiä. Sitaatti. Vastaanottorahan pienentäminen, pienempi työttömyyspäiväraha kielitaidottomille, käännytyslaki, eli tämä rajaturvallisuuslaki, maahanmuuttajien sosiaalietuuksien eriyttäminen, varhaiskasvatuksen yhdenvertaisuussuunnitelmasta luopuminen sekä pyrkimys rajoittaa paperittomia oikeuksia terveydenhuoltoon. Sitaatti kiinni. Siis kaikki nämä päätökset, joille ei ole mitään tekemistä rasismin kanssa, jotka eivät ole rasismia, kaikki ne ovat kuulemma tämän tutkijan mielestä tai rasismia pohtineen tutkijan mielestä rasismia. Ja ne ovat rasistisia hänen mukaansa. Siis ajatelkaa nyt esimerkiksi tämä käännytyslaki, että Venäjän diktaattori Putin ei voi ihan itse päättää milloin ja montako ja mistä maasta olevia, minkälaisia ihmisiä se väkisin työntää Suomen rajalle ja rajan yli. Se on rasismia. Onko se muuten rasismia venäläisiä kohtaan, kun heidän diktaattori Putin ei saa enää tällä tavoin Suomea painostaa ja horjuttaa niin, että Suomi olisi täysin kädetön tätä torjumaan ja estämään? Vai onko se rasismia näitä kolmansien maiden kansalaisia kohtaan, joita Venäjä häikäilemättömästi hyväksikäyttää tämmöisessä maahanmuuton välineellistämisessä ja joita Venäjä sitten työntää kohti Suomea, johon monet näistä ihmisistä kyllä ihan itse ovat omalta osaltaan osallistumassa. Ihan lopuksi, paljon on aiheuttanut vastustusta se, kun hallitus aikoo tehdä eduskunnalle esityksen siitä, että jos työperusteisella oleskeluluvalla Suomeen tullut työntekijä ei ole enää töissä, niin 3-6 kuukauden jälkeen hänen pitäisi poistua maasta. No muutama fakta tähän. Ensinnäkin, tämä on täysin pohjoismainen käytäntö. Toiseksi, samassa yhteydessä hallitus laajentaa työttömäksi jääneen oleskeluluvalla Suomeen tulleen maahanmuuttajan oikeuksia hakea työtä muualtakin kuin omalta alaltaan, eli muilta semmoisilta aloilta, missä on työvoimapulaa. Kolmanneksi, tämä 3 kuukauden sääntö vastaa suunnilleen sitä, mitä käytännössä Migri on noudattanut viime vuosina. Mutta se on pakko myöntää, että ei tämä ole Suomi-kuvalle tehnyt hyvää tämä uudistus, vaikka työperäisten maahanmuuttajien määrä on pysynyt suunnilleen tänä vuonna toistaiseksi samalla tasolla kuin viimekin vuonna. Mutta maakuva on kärsinyt ja siihen on varmasti vaikuttanut tässä suhteessa hallituksen eräät maahanmuuttopoliittiset ratkaisut, mutta myös se, että meillä on Suomessa valtavasti ihmisiä, hallituksen vastustajia, kantasuomalaisia maahanmuuttajia, jotka kauhistelee ja liioittelee sitä kielteiseen suuntaan, mitä hallitus on maahanmuuttopolitiikassa tekemässä. Hallitus nimittäin ei ole vaikeuttamassa esimerkiksi työperäistä maahanmuuttoa. Tässä muutama fakta tästä. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Moikka!